siinä jossain muualla. Ne on saunomassa. Niin tietenkin. Pitäisiköhän meidän no, hei, mutta meinhän tämä setti on meille. Ja me ollaan hei metal-muusikoita. Näin. Keskustestamentti. Ai niin. Sä oot pois. Joo, mä oon käynyt parturissa. Tai sopii sulle ihan hyvin kyllä. Joo. Ja uusi paita. Sekin vielä. Hmm? Kampaamassa oli niin kovat höyryt, että mä en muista mitään lähtiä. Ne on tainnut juoda kaiken. Oot se oli, ei ollut koffi. Anna ihmis. Sähän tykkäät Ollista. Joo, kyllä tosiaan tykkään. Se oli mun suosikki juomia. Se kovin vahva tukka heti lähti irti jotain. No niin, ajaa se. Tukka on tukka. Mitä käydät perkele, niin... Tukka on ollut. No niin. Kaikkien kitaristien määrä kainalla Piero Uhoppel. Kiitos silloin. Kitarakin on. Soitaanko me se meidän biisi, mikä piti tulla? Mikä se olikaan? Se oli taas... Tai... Kahden tuomion välissä. Kahden tuomion välissä? Se on niin, se on niin. Vaikka tää loppasta vielä pikkasen. Jää. Van Hatsi on the rock. No joo. Tukka on kiinni. Niin, no se on detras ottava. Yes. Auki on edes. Hyvä, no niin, anna mervois. Huomio, täältä tulee tuomio. Pakko ihailla. Niin jää.